Katso, Kristus kadulla kulkee, ja hän kurinta tervehtää. Hän ohi ei kiirehdikään, vaan juttelemaan jää. Ja katson nyt, mitenkä kätensä hän ojentaa arpisen. Ja siihen suo tarttua käden heikon syntisen ihmisen. Kansan joukko ohi vain kulkee, joku taaksensa vilkaisee. Ja ivaten toiset nauraa, ja joku aattelee. Ei ansaitse tuo kurja syntinen noin valtava rakkautta. On tuollainen huomaavaisuus ihan turhaa tuhlausta. Vaan he eivät käsitä lainkaan, mitä kadulla tapahtuu. Käsi heikko, kun Herran puoleen jo hiljaa ojentuu. Eivät nyt käsitä syvyyttä, ei voimaa sen rakkauden. Mi koskaan ei saata käydä ohi kärsivän syntisen.